No niin, hei ja tervetuloa taas seuraavaan. Pelataan Silent Hill. Viime jaksossa me mentiin tultiin tuolla hissillä ylös. Siinä oli 4 kerrosta. Pohjakerros, 1, 2 ja 3. Mut sit kun me oltiin noissa kaikissa käyty, niin siellä tuli sitten vastaan 4. kerros. Joten se on totta kai vähän paranormaali, koska se nappi ilmestyi sinne vaan ihan itsestään. Joten, matkaan! Ai niin. Oho. Toi on aika karmivaa sinänsä, että niinku... Niin. Pitäisikö mun kokeilla näitä ovi... Eiku mä muistaisin kyllä, että... Nää kaikki ovet on lukos. Tai sä oot teet, sä et pääse niihin sisään. Päästi tää yksi. Ei vitsi, oikeesti. Niin tässä ei oo tässä koko mestas ei oo karttaa. Oliks tää tää? Keskellä ei mitään. Ollaan. Hei, mikä toi? Näettekö te... Ai nelonen. Mis ihmeen varasto? Mones mäkin on. Eiku tää on se 4. kerros tästä. Ja tosiaankin, jos me... Vois ottaa ihan haulikon, kun tulee vähän turvallisempi olo. Eiku, mit? Ai mulla oli haulikko. Se näyttää pistoolilta tos. Jos mulla onkin show off haulikko. Onks tää... No tossa on yksi Silent Hillin niin kun tossa pelisarjas tollanen niin kun tällainen niin kun vakiovihollinen, elikkä hoitaja. Paitsi ne on vähän muuttuneet niin kun vuosien varrella. Et Silent Hill 1 ne on tollasii niin kun ihan hoitajan tosi niin kun hoitajan näköisiä. Et ne on ihan niin kun ihmisiä. Jolla on tommonen, no, näköjen ditto niiden selässä. Ja ne on vähän niinku tosi... Tää on niinku zombeja. Kakkosessa... Ne sit on tollasii, et niilt on... No niil on tyliin minihame ja... Aivan liian pieni toppi päällä. Ja sit niillä on pää sellanen ihme limakalvo. Ja se niinku kuvastaa ton päähahmon, eli Jamesin psyykettä. Tai no, tavallaan, että miten hän suhtautuu naisiin, tai... Sitten kun Silent Hill 2 se aloitti mestariteos, et... Siinä... Niinku, kaikki viittaa siihen hahmon psyykkeeseen, päähahmon. Samoin Silent Hill 3. Mutta nyt me pelaamme Silent Hill 1 ja keskitymme siihen. Vitsi! Jumalauta! Kuinka monta panosta vaan? Toi yhden... Ei tarvinnut potkasta ainakaan. Ammuks mun 2? Kahdesti loukeava. Ja oliks tä... Joo. Ota se... Ota... Kui... Pikselitarkkaa tää on, noni. Joo, ja tän paikan tehtävä olis niinkun ottaa näit... laattoja. Mut koska toi on pultattu tohon seinään kiinni, niin me ei voida vielä. Elikkä meidän pitää etsiä jakoavain. Ei jakoavain, vaan ruuvimeisseli. Menetti meisseleit. No se on rahas. Joka vähän... En usko, että se on kauhean hygienistä. Oli kyseessä mikä tahansa meisseli. Ja sitten Silent Hill 1 tos, koska... missään muussa noissa peleissä ei oo ollut sitä... tai niin kuin vastaava pahis, mutta tässä sairaalassa on myös niin kuin tosi tohtoreita. Et ihan miespuolisia. Onks toi tallennuspiste? On. Ehkä tässä on... Täällä paikassa on turvallista. Tossa on... VCR. Ja muistatteko te siltä aikaa, kun oli videokasetteja? Tässä on kuulostaa tyhmä, mä en ikävöi sitä aikaa.
Tavallaan niitä edelleenkin, mut kun DVD on vähän niinku korvannut sen. Et niinku... Mut kun VHS oli aina se, että et, ne niinku siis... Siis mun, mä en tiedä miten, et mulla aina meni sekaisin kaikki niinku noi videot sen takia, koska ne aina ne teipit ja, tai ne, ei teipit vaan ne niinku, kun se on englanniksi tape, siis ne nauha jäi sinne sisälle aina. Ja sit se, kun mä yritin ottaa se ulos, niin sit aina elokuva tai video oli siellä niinku laitteen sisällä. Sit vähän masensi. Ja DVD:llä ei oo todellakaan sitä ongelmaa. Sit mitä mieltä te muuten ootte sit, kun mun mielestä tää on ihan hyvä näin. Siis niinku, et mun mielestä Blu-ray ja DVD, mun mielestä ne pitäisi jättää tähän ainakin niinku joksikin aikaa. Koska jos ruvetaan niinku muuttamaan tai ottaa jotain niinku sellaista, että voidaan korvata niinku Blu-ray, elikkä Blu-rayista tulisi uusi DVD ja sit tulisi joku vielä hyperteknologisempi, tuli vaikka joku 3D-juttu. Niin, siis mun mielestä on ihan hyvä näin, että voitais jättää se ihan näin. Et niin olisi hyvä. Jos te olette eri mieltä, niin pistäkää vaan kommenttia. Ja me tallennamme tähän. Kyllä. Kolme nolla kaksi. Onko siltä symbolista merkitystä? Laundry room. It's the happy place where everything happens. Kumminkin... Palvelin aluks... Just some dried eyes. Niinku kuivia silmiä. Sitten, mitä? Kuivaimia. Elkaa pesukoneet. Aha. Missäs me nyt ollaan? Kun tässä pelissä pitää olla koko ajan karttaa. Hei, mä haluun naisten huoneeseen. Mitä? Siis... toi ei liity mitenkään mun henkilökohtaisiin juttuihin tai mitään ja... Ai niin, oliks tää huone jos... Siis mä en oo koskaan ymmärtänyt tätä, että täällä ei selvästikään ole mitään lintua, mut tuolta kuuluu linnun ääni. Jos mä oikein muistan. A word cage. Ja jos te ihmette, että sanon, että eikö sä ite kuule sitä, niin en, koska mulla on easy cap ja easy cap on... Ja... Niin, oliks sitä? Ei. Mä muistan, oliko se Silent Hill kolmosessa vai ykkösessä, kun... Joka ikisessä Silent Hill-pelissä on joku sairaalapaikka. Et se on jotenkin niin kuin sellainen teema. Tai sellainen motiivi. Niin kuin novelleissakin on motiivi ja niin poispäin, eli toistuva teema. Tai sellainen asia. Niin Silent Hillissä on... Niin kuin... sairaalat. Et on aina joku helvetin pitkä sairaalakenttä. Niin... Niin. Onks tää nyt se naistavissa? Hei, mikä tää on? Oi! Me saatiin kilpparilaatta! Mut joo, siis kumminkin se on niinku toi... Toi... mitä mä olen selittämässäkään? Niin, siis... Kumminkin jossakin sairaalakentässä... Muistaakseni Silent Hill kolmosessa... Älä vaan sano, että on naistavissa. Niin kumminkin, Silent Hill 3. Taisi olla niin, että tuollaisesta sairaalan huoneen kalterista roikkuu irtinäinen käsi. Se on vähän vihertävä, harmaa. Et se oli vähän niinku, että mitä vittu. Hei, onks tää paikka? Onks tää? Onks tää? Oi, tää on tää paikka! Oo. Ottakaas pikku hetki. Mä aluks kerran täältä. Jee! Se on sitä hyvä, että ollaan sairaalassa, niin... Sit kun Silent sitä tapattaa vahingon sitteensä, niin... Tai no, Harry Mason, niin... Mitä... Mä taas kyselen teiltä asioita, mut... Mitä mieltä te ootte, että onko se väärin sanoa, että jos sä pelaat peliä ja sun hahmos kuolee,
niin sä sanoit, että mä kuolen. Niin, siis, pitäisikö sun sanoa, niinku, että kumpi on teemmästä, kun mä ite tykkään sanoa, että mä kuolin. Se on niinku yksinkertapa, että jos mun pitäisi selittää, että niinku, tyyli, että Harry kuoli tässä pelissä, jos niinku kuolis. Niin. Niin. Mun mielestä on vähän hassu, niinku, että kun jotkut tässä, että ethän sinä kuollut, mutta tuo sinun hahmosi kuoli. Oli blood bag, okei. Tässä ei ollutkaan se yksi hauska juttu. Se näytti kyllä vähän siltä, mutta ei ollutkaan loppujen lopuksi. No kyllä veripaketti, jos sä oot vampyyri. Sellainen ei-kimaltavaa sorttia, niin voisi olla. Tai no, mitä mä nyt Twilightin dissaan, kun mä en oo niitä elokuvia nähnyt? Pitäis kattoo oikeesti joskus jo noin maratonia. Nyt kaikki spämmää. Tai Silence of the Ditchimur. Ja sieltä tulee hoitaja! Sulla seksikäs hoitaja niinku Silent Hill. Kolmosses. Kolmosses. Potkase. No ei potkas. Ai sieltä tuli. Mä sanotin nelosest ne hoitajat on ihan kamali, koska niitä ei ole. Ja potkaseks sä sitä? Harry! Onks Titto kuollu? Titto pedon nukkumaan. Miks mä puhun tällaisella? Koska minä olen Silent Null. Jospa minä selostaisin tämän näin loppuajan. Silent Null tuli pelaamaan. Siitä on pitkä aika, kun minä olen viimeksi pelannut Silent Hillia. Silent Hill, se on rakkauden ja pesän saamisen luvattu maa. Tää on itse asiassa kaupunki. Katsokaa, meillä on... First aid. Muistakaa lapset, aina jos tulee tapaturma tai rakastatte jotain ihmistä tosi paljon, niin käyttäkää suojausta. Nyt menemme ovesta sisälle. Mitäs täällä löytyykään? Voi. Täällä on runsaasti potilaita hoidettu ja... Saammeko me tästä? Saammeko me tästä nyt tämän? Tämä on niin pikselitarkkaa tuhertamista. Se on vähän sängyssä sama asia, mutta ei se mitään. Siihen sitten... Siihen pätee myös kaikessa se sama sääntö, että... Harjoitus tekee mestarin. Ei se nyt. Niin voi mennä. Katsomme nyt, että onko tämä... Ei. Ei ole ovi auki. Ei auennut rakkauden ovet sinulle, Harry Mason. Nyt on aikasi. Ja täällä on hissi. Pahoitetaan nyt tämä. Silent Null. Pitäisikö meidän mennä ulos? Tai tuonne alas? No kyllä hissilläkin pääsee. Mutta koska Silent Nullella on vähän kertynyt talvivarastusta. Tästä ylimääräistä rasvaa, joka ei ole kulunut, niin voisi mennä tuolta portaiden kautta. Kyllä. Menemme täällä. Onko täällä? Miten se unohtaa jotenkin nämä kartat? Vai menemme ohi? Niin tuota. Emme päässeet naisten vessaan katsomaan, että... Onko siellä... mukavia tytteleitä? Olemaan vähän dementti tämä Silent Null. Hetkinen, tuosta kun pitäisi mennä. Vai onko se tuo iso ovi? Se on varmaan tämä iso ovi. Tähän olisi varmaan hyvä jatko. Öitä ja muistakaa rakastella toisianne.